Dödi, jatkua siihen edelliseen ennen kuin mun keskeytettiin niin hävyyttömästi. Mä ajattelin, että mä testasin vähän sitä pillilähitsaamista ja sehän, no ihan hyvin se näkyy toimivan, mutta. No mä vein vaan yhden kerran tuosta, noin mä aluksi vein pikku näpyy ja sinne sun tänne. Ja. Mutta. Se veti tuo hitsisauma-alueen ylöspäin. Se kun meni molemmin puoliin, tai niinku nousi tuohon hitsisauman kohtaan. Mä pänttäsin sen vasaralla sitten matalaksi, niin mä ajattelin, että ei kyllä se, jos mä rupian hitsaahan, niin se vetelee se pelli aivan joikelihin. Mutta joo, oli se aika haastavaa hitsattavaa, vaikka tämä pelti, vaikka täytä aluksi näin ruosteiselta näyttääkin, niin se oli justiinsa tämä kohta, mitä mä hitsasin, niin siinä oli ihan tervettä peltiä. Sitten mulla oli tässä jossakin toinenkin pellin palaneen, mä en tiedä mihinhän mä oon se hukannut, mihin mä kans kokeilin hitsata. Onkohan se tämä? Ei oo, tuo vaan joku tuommonen. No, se on varmaan, jos oot sä sentin päässä oikein lähellä, mutta mulla ei nyt se... Se on tuo. Joo. Sä kas, niin... No, kyllä se aika pienellä alalla saa pysyhyn tuo lämmön, kun sille heti kun se rupeaa sulahan ottaa pois ja uudestaan, mutta se veteli niin kauheasti, että ties sitten, jos se olisi antanut jäähtyä, niin olisiko se mennyt heti takaisin ihtekseen vai mitä. Mutta no, mulla oli aika lailla samat säijöt ja suora pellinpalat ja tämä puoli puhistettu aivan kuten mulla olisi tuossa nui. Ja, no tuli siinä tuossa kohdassa hyvää saumaa. Sitten rupesi menemään läpi ja ei poksunut eikä mitään. Mulla oli pienempi suuti ja näin niin kuin mua neuvottihin, mutta... Joo. Kyllä tuosta kohdasta, missä se hyvin hitsautuu, on mennyt ihan läpi asti. Kyllä, tuo pillilläkin pystyy hitsaamaan. Luulisin, että jos olisi niinku tuo pellinpala, että sä kääsä näin ja sä voisit siinä hitsata puhasta peltiä, ihan missä ei ole maaleja, kuten säkin, niin kuten näkyy se, mitä täällä toisella puolella oli, niin se syttyi aika hyvin palaahan. Ja jos olisi tuolla välissä käynyt se tulipalo, niin no, sinne ehkä justiin täältä saa painelimalla se sammutettua, mutta no, mä sen sitten tein silleen perinteisemmällä tyylillä, eli pikku näpyillä, ja nyt vielä käy pikku näpyillä nuo kaikki välit läpi. Mutta en sitten tiedä, kun mä sen tein niin timmiksi tuohon, kun mä ajattelin, että mä sen kaasulla hitsaisin. Tehkääpä itse rälläkällä vaan ettei jää paljon mitään väliä. Tiedä onko... Ei, se on vaan tussia pikkusen näkyy tuossa. Mutta joo. Rälläkällä vaan tuli timmi. Oishan se, jos se... Ehkä jos osain muussa paikassa olisi tässä autossa, että... Mutta täällä niin... Mä en oikein tiedä. Mä ajattelin, että mä otan tämä luko systeemi irti, siihen tulee pikkuinen reikä, mistä voi sitten kahtella tuonne, että mitä sinne kuuluu. Kuuluu samalla, kun hitsailee menee. Ja sehän on tässä hyvä, että sä pikku näpyillä, että se lämpö tosiaankin keskittyy vaan siihen kohdalle, mitä hitsataan. Mutta niin, nyt kun mulla on nuo pellipalat aivan yhdessä ja mä hitsaan, niin se periaatteessa
ei ole koko pelin paksuolta. Optimaalinen olisi ollut, jos se olisi vetänyt vaikka nurkista aluksi täppeihin ja sitten vetänyt rälläkällä sen laikan vahvuuden väliin tuonne joka paikkaan. Kyllä nyt periaatteessa vieläkin voisi tehdä, mutta siinä nyt vähän oli. Mä en tiedä, kun tätä on kolaroitu ennenkin tätä autua ja tuo pellin palaa, niin miten se postissa saapui, niin se musta tuntui, että se oli pikkusen vääntynyt, niin se oli työmaa taistella tähänkin. Mä aloitin tuolta nurkasta ja kävin tuon alareunan läpi ja sitten vuorotellen molempia päitä pikkuhiljaa aina väänsin sitä vähän sisälle päin ja ulospäin. Että nämä on aivan... Ääni kuuluu, mutta kynsi ei töppäämässä aika hyväksi sai linjaa. Semmoisen mä oon nähnyt, että nyt kun mä saan sen hitsailtua tiivihiksi hyväksi, niin mä sitten käyn kuulapäävasaralla tämä saumakohat, että se niin menisi lommolle sisälle päin. Sitten mä vejän siihen kitiin päälle, niin sitä ei kukaan tiedä, että sitä olisi ikään ennen edes hitsattukaan. Ja kyllä, tuo nyt. Aika hyvin myötäilee tätä auton muotoa, mutta valon heijastuminen ei anna yhtään anteeksi. Se riittää, että siinä on niin pieni väljyys, että ei mene 0,05 rakotulukki väliin, niin se heti näkyy niin väreilynä siinä heijastuksessa, kun katsoo näin valua vasten. Tässä nyt ei viimevuotiset vahat enää paljon kiillä, mutta no, se on sitten sen ajan murhe, kun tää saa pihalle täältä ja vähän kelit paranee, että saa sen vahaamiseen. Pystyy vahaamaan. No, en sitten tiedä, vaikka se hitsailis ja hivois ja vaikka se jostakin kohdasta, niin ei oiskaan ihan tai että se menisi se hivominen tuosta hitsisaumasta läpi, niin on niin tiukasti yhdessä. Ja yhdessä, että en mä usko, että siihen mitään hirviämpiä tulee. Tulee, eikä nyt tässä autossa niin haittaa, vaikka siinä vähän se jää jotain pientä semmoista lommonpoikasta. Tähänkin mä nyt pistin viimeisen kerroksen maalia. Siellä on kaksi pohjamaalikerrosta, kaksi pintamaalikerrosta ja sitten siihen vielä tulee lakka päälle. Sitäkin varmaan pari kerrosta. Sitten siitä tulee aika kovaa tuosta maalipinnasta. Sehän saa aika kovaa terävä kivi napata, että sitä lähtee maalinpalanen. Ja no, mä nyt noita pölykuppeja niin ihmettelin tätä mun maalivarastoa ja ne olisi tuolla ollut kiiltävää mustaa, se olisi nyt ollut aika hyvä. Se näissä olisi varmaan voinut olla kans, jos olisi hammeriten mustaa sitä maalia, mistä tulee semmonen kiva kuviointi, kun se kuivaa, mutta no, mä nyt laitoin niihin valakkaa päälle ihan vaan sen takia, että se ei heti lähde ruostuhun ja tummuhun nuo kupit. Mutta saa nyt nähdä, miten se lakka kestää, kun mä naputtelen nuo paikoille. Sitähän ei tiedä, nuohan voisi vaikka nakata pakastimeen, jos ne menisi sitten helpommin sisään. Vähän lämpölaajenemista kehiin, niin kaikki menee helpommin. Ja mä tästä... Nyt ennen kuin mä rupesin lakkaa, otin vielä tätä eestäkin tuon pölykupin irti. Se ei ollut kovin mikään ortodoksinen tapahtuma. Se tuli kevyt pikku pintajälki, mutta tästä näkee vähän minkälaiseksi nämä menee. Tämäkin on joskus ollut varmaan ihan kiiltävä kuppi, niin kuin tätä sisäpuolella tässä vielä näkyy, mutta ulkoilima ja tie suola ja tämmönen tekee tehtävänsä, vaikka tämä ei varsinaisesti tuo ruosto tuosta navasta irronnut, tätä tämä oksidisoituu, menee
pilalle. Kyllähän tuokin saisi kiillotettua, mutta no, kyllä sitä. Siitä kliini tulee. Voisi vielä nuo kaikki vannepultit kiillottaa tuota niin tällä teräsharja systeemillä niin ja tuota niin sitten kun mä laitan kesärenkaat alle, niin on aivan bling bling. Kuule aito peltimanne. Sitä ei oo enää joka pojalla. Tai joo, eipä sää sen kummempaa. Mulla tämä ilta tässä meni, kun mä tuota tuon laitoin tuohon paikoille ja tuli muuten hyvää tästä tuosta pellistä, minkä mä tein. Se menee aivan tuohon kiinni, mutta sitten tuonne ylös jää pikku rako, mutta mä sen jo tiesinkin, että sinne jää vähän rakua tuonne ylös, niin kuin näkyy. Mutta muuten se menee tuota reunoita aika hyväksi. Mä tuon sitä vielä tiivistemömmelöllä. Niistä tulee tiivis. Surprise Pikachu tiivistemömmelöllä tulee tiivis. Semmonen mulle sä vielä ois, minkä mä nyt hoksasin, että tässä on tuo polttoainetanki läpyskän lukko. Ja tässä oli semmonen käynyt semmonen pikkunen, mihinhän se on nyt mennyt se vanha, mutta se oli ruostunut tämä varsin. Mä en tiedä yhtään minkä mittainen tää pitäisi olla. Mä veikkaan, että se on joku tämmönen, joku 10 senttiä tai näin pitkä. Pitkä tulee tuosta tänne näin ja tämähän liikkuu täällä näin ja se sitten vaan tökkää tapin reikähän, mikä pitää, ettei luukkua saa auki. Tuos! No. Tämän verran oli jäänyt tuosta tapista jäljille. Ruostunut loppu pois. Mä ajattelin, että mä oisin tästä tehnyt. Tää on vaan paksua rautalankaa, niin tuosta tehnyt uuden, mutta mä en sitä tiedä, että onko tää tuota niin minkä mittainen. Plus mä en oikein tiedä, että mihinköhän kohtaa mä täällä teen reiä. Kyllä tuosta saa akkuporakoneella sen poraattua ja miksei tuota niin saisikohan sen täältä näin. No kyllähän mä periaatteessa tästäkin näen sen reijän kohan, kun mä laitan tuohon se möbelin, missä on se reikä, niin no en mä siis tiedä, että meneeksihan näin vai meneeksihan suoraan vai miten, mutta siihen pitää reikänsä porata. Se on onneksi vaan millistä peltiä, niin se menee aika näppärästi tuosta läpi. Eihän tuo tanki luukun lukko on mikään. Se on jo aika harvassa ihmiset, jotka tuota niin imppaa polttoainetta. Varsinkin kun tästä ei edes pystyy vetämään. Mä en tiedä kuinka vanhoissa autoissa, mutta tässä on niinku tässä kohdassa, kun ottaa tuon putken pois päältä, niin siinä on semmoinen systeemi vielä, minkä saa vettyä tuolta ja siinä on vaan semmoinen jonkunlainen ristikkohärdeli, ettei me putki sitä pitemmälle tankkihi ollenkaan. Mutta onhan se nyt, jos ilikivaltaa ja käy kaattamassa vähän aivehappoa tankkiin, niin se vähän yskäsee epämiellyttävästi, sitten kun sillä lähtee ajelemaan. Tai joo, eipä sä sen kummempia. Mä jatkan tuossa hitsailuja, kun mä saan kaverin tähän ihmettelee painelimapillin kanssa toiselle puolelle, että siellä ei lähde mikään enempää kyteehen. Ja
Sen jälkeen hivasta tuosta ja kahtua, että miten se tulee. Pitäisikö laittaa vielä vähän enemmän jännitettä, että se vielä vähän syvemmälle ampuu tuo, vai pitäisikö vetää sitä sillä pillillä ehkä koittaa noita välejä. En mä usko, että se kovin paljon ainakaan enää lähtee elämään, kun se on näin hyvin jo tikattu kiinni. Sitten vaikka nämä hivoo pois, nuo näpyt, niin siinä on niin ankarasti näitä kohtia, että sitä tiedä. Se on tuo vähän tuo kaasuhitsaushomma semmoista, vaikka mä sitä tuossa testailinkin, niin se oikeasti lähti veteleheestä peltiä niin raasti. Raasti, että siinä voi olla odottamattomia vaikeuksia. Ja joo, eipä se sen kummempia. Tuo hitsata läjähän ja hivasta ja ehkä vähän pakkeloja ja nakata maalia päälle ja sitten polttoainetankki ja sen putket ja systeemit ja pakoputkiin. Käsijarrun vaijeri, sen jälkeen mä pystyn laittamaan sen rummu paikoilleen ja sitten enää tarviekaan muuta kuin renkaha kiinni ja ottaa pukkien päältä pois ja ovi auki ja ajaa se tätä pois.